Oi vittu. Pitääkö pyyhkiä täällä? Tällaista tää on, kun teet keikkoja semmoisten sivistyneiden paskiaisten kanssa. Vähän likaa tuli. Pitääkö auttaa ihan sua siellä? Mene nyt. Tajuut sä äijät, mä oon jumalauta Vantaalta. Me ei tunneta käsitettä niinku vittu hygienia, saatana. Sanois mä toi, en mä sanonut. Hei, mulla on täällä alla jotain vitu erikoista. Joo, mä mietin kans mikä vittu tää on. Mä laitoin tän päälle, en mä saa jotain fanilta. Kuka antoi tän? Totta vitun kai, samat tyypit aina. Mä katoin peilistä itteeni tän kanssa. Mä olin vaan, et vittu mä rehotan, tiiätsä, halvalta pornoleffalta. Saksalaiselta vittu. Ja diga, vittu.